wishing more. Maybe you should wish it more. Noniin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jonttolox ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että mä ostin uuden pelin PlayStation Storesta. Joo, mulla on jäänyt jostain edellisestä lompakosta, joka on ollut 50. Ja se määrä oli 4,09 € muistaakseni. Niin mä ostin sit tämän. Ne on varmaan ollut, ne on kuullut, että mitä mä ostin. No, sellainen peli kuin Sleeping Dogs. Joo. Sellainen peli mä ostin tänä eilen siis. Eilen illalla siis. En oo vielä päässyt kokeilemaan, koska tuossa on toinen osa latattu, toinen ei ole vielä, niin sen takia mä en pääse vielä pelaa Sleeping Dogsiin. Että joo. Mites se Sleeping Dogsiin pelin innoitus lähti sitten? No, se lähti silleen, kun me oli torstaina Turussa, viime viikko torstaina, niin se lähti sitten, kun Kämpis tai Paprika Pannu osti Sleeping Dogsin peli. Ja sitten se näytti mulle sitä ja siitä se innostus sitten lähti. Ja sitten mä muutama päivä ei mua ole kiinnostanut. Sitten eilen yhäkin rupesi katsoa YouTuben kautta, että onko se niin PS4:lle. Sitten mä löysin sen ja sitten mä kävin Storesta katsomassa myös. Ja se oli alennuksella. Eli 4,09 € alennuksella. Mä en tiedä mikä sen normihinta on, mut niin. Alennuksella. Sain sen pelin. Joo, oli aika jees, että mä sain sen pelin alennuksella. Mulla aina joku 0 €. Normiin olisi ollut 29 tai sit 39. En mä näe oikein. Se taitaa olla 29,95. Tällä hetkellä se on tarjouksessa, niin se on 4 €. 49 €. Muistin väärin. Sitten, no, niin. Kumminkin 4 € peli tällä hetkellä. Nimi on Sleeping Dogs, että joo. Niin, hänestä sitten tulee pelivideoita.
sit kun mä olen nää pelivideot saanut lunnut nää no kommentoru jutut, niin sit tulen streamin toksiin. Että joo. Ja ehkä Battlefield tarinaa. Battlefield vitosen tarinaa. Että joo. Mutta se on sitten moro. Ja kun katselen, niin tunnista enää sitä en. Ei laulua pienten lintujen, ei tuoksua kukkaasten.